No niin, terve taas. Se on Sotahullu. 2, 4, 5 ja tää on mun eka video. Vlogi. Ja mä tuun tekemään videoita Team Fortressista ja kaikesta jännästä. Ja nyt tää on mun eka video, niin kuin mä äsken sanoin. Joo. Tilatkaa kanava. Huomenna tulee ehkä video. Tänään ehkä myös. No huomenna ei tule välttämättä ehkä. Mutta siitä en ole ihan varma. Ja joo, tilatkaa Mr. Viltsu 9 kanava. Panfu. Oliko se 245? Niin tilatkaa ne kanavat. Ne on kavereita. Ja tilatkaa semmonen kanava kuin Tumblus, jos löydätte. Se on mun toisen kaverin. Se on mun kaveri. Joo, tää video oli tässä. Heipä hei. Nähdään huomenna. Ei kun, no tänään ehkä.